No niin, huomenta. Ensimmäistä päivää 2022. Tämmönen laitos tuli ostettua Kooraavasta. Prof 30 kilowattia. Äsken se vähän aikaa tuossa pyöri. Kyllä se nopeasti tallin lämmittää. Tämmöseli. Tai eipä se kertalaakista lähtenä pyörimään. Rupes vikavalo vilikkumaan. Tuo valo rupes vilikkumaan ja piti kaivoa jo ohjekirjat esille. Joko suutintukossa. Mikähän se oli se toinen. Yhdellä käällä koittaa sen. Mikä merkki valo vilkkuu? Polttimen suutin tukos. Puhdista suutin paine ilman vaihdat tarvittaessa. Polttoaineen viskositeetti kasvaa matalassa lämpötilassa. Tää oli pakkasessa, sillä varmaan kesällä löpöä tuli. Ne mennään heti syttyä. Kyllä se sitten toisella kertoo tuota. Kokeillaanpas nyt lähteekö se. Töpseli seinä. Asetuksena on 5 astetta plussa. Sitten tähän vähäks aikaa. Täpäs välillä tehdäänpäs tuosta. Laitoin 0 turin johottua. Valmetsiini. En tiedä onko ne oikein. Ja virtakaaviossa oli, että 2 isoa liitintä, niin siihen tulee. Miten se nyt oli? Virta. Otin sen tuosta startinpiästä, jatkuva virta, ja sitten oli se herätejohto, se on pienemmällä liittimellä. Pienemmän liittimen johto, ja se tullaan sitten tuohon merkkivalolle. Ja merkkivalosta lähtöön johto sitten virtalukkoon. Nyt kun laittaa virrat päälle, niin valo syttyy siihen. Pitäisi sammua käynnistyä, mutta ei nyt käynnistele vielä, pitää tehdä vaikka mitä. Jarrupologimia viritellä paikalle. Jarrut on nyt kasassa. Tuonne tei uudet. Uudet kierretangot kummallakin puolelle. Saa säädettyäkin niitä. Tänne voitais laittaa vähäks aikaa tuon pieleen, jos se lähtee tuon. Profiitti pieni, niin annetaan vähän läppää. Noin. Vähän katkua. Lähtyykö? Ei ainakaan vielä valovilkua. Suutin jumissa. Se on niin paskasta tuo. Siinä on kyllä filtteri tuossa. Filtteri on tuossa tankin täyty. Tai se varmaan se on se kesälaatu tuolla tankissa. Ravistellaan. Kuellaanpas uudelleen. Noin. Missähän se on se suutin sitten? Puhdista suutin. Olispa nyt talavilaatua laittaa tankkiin. Tavallaan metin tankista tyhjentelin niitä löpöjä, niitä on varmaan 40 litraa. Thank you.
selää. Pikkuhiljaa mennään ihan punaiseksi voi. Tehokkaasti kyllä työntää ili. Olikohan se 8500 kuutioa tunnissa, kun se oli se ilmavirta. Ei hengityshöyryä, ei. Vähän katkuva tietysti tuo polttoöljy. Hyvin sylykäs kyllä polttoainetta kun lähti, niin meni akkulaturin päälle tuota löpöä sylykästä. Joo. Tähän pienvirta pois vielä. Lataanko sen johot pois? Pitää pari nippusidettä vielä laittamaan johot paremmin. Tämmönen. Palaat.